Terve! Se on Mäkki tässä, terve. Tämä on mun eka video. Ja päätin sen ihan huvikseen vaan valita Clash of Clans videoksi. Tässä Clash of Clans versiossa kerron, että mitä mä tuun mun kanavalle tekee. Eli mun kanavalle tulee pelivideoita. Kerron itsestä videoita ja kaikkea sellaista. Eli tämmönen on ihan kiva ääni kuin Harhur Plays. Se on ihan kiva. Ja tosiaan, mulle tulee niitä pelivideoita ja kaikkia. Kello on tällä hetkellä 8:30 illalla. Vois nyt vähän näytellä näitä mun juttuja. Eli mulla on 4 levelin nää barbarianit, 3 levelin archerit, ne on menossa 4 levelille, 4 levelin giantti, 3 levelin goblins, 3 levelin wallbreakeri, 3 levelin ballon, 3 levelin wizard, 1 levelin healeri, 2 levelin lightning spelli, 2 levelin healing spelli, 2 levelin rage spelli ja heroista toi barbarian 1 leveli. Eli se olisi kai. Moikka!